kysyttiin jostain, kun mä en kauheasti kiinnostanut. Ja koska mua se opiskelu ei hirveästi kiinnostanut, niin me keksittiin sit kaikkea muuta. Käytiin esimerkiksi kioskilla, kontattiin ulkovalvojaa piilossa, kunnes Jaakko meni sitten juoruamaan ulkovalvojalle, että tytöt on mennyt kioskille. Ja ulkovalvojahan siitä tietenkin suuttu sitten hirveästi ja piti puhuttelun. Ja jälkiistuntohan siitä rapsahti, eikä ollut ensimmäinen jälkiistunto, eikä varmaan viimeinenkään. No siinä kuitenkin sitten pärjättiin sillä lailla, että päästiin kutoselta ja laulettiin yläasteelle. Me kohta jo lähteä saamme, trallalaa. Alakoulu meni kuitenkin onneksi sillä lailla hyvin, että mä sieltä sitten ihan kohtuullisen todistuksen sain kaikista huolimatta. Mulla taisi olla keskiarvo jotain 9 pintaan. En nyt muista, olisiko ollut 8,9 tai jotain. Mutta yläasteelle piti mennä. Ja oli tietenkin paljon peloteltu kaiken maailman mokukasteilla ja muilla semmosilla, niin totta kai se pikkusen ehkä hirvitti. Ja sitten kun ei ollut enää sitä luokanopettajaa, vaan joka aineessa oli ne omat opettajansa. No 8-luokalla oltiin joku kalavedessä ja Honda Mankilla ajeltiin ympäriinsä ja oltiin niin kuuleja. Ja kaikki muu kiinnosti paljon enemmän, paitsi koulu. Kaverit oli ykkössijalla ja kaikki muu oli sitten ihan turhaa. Oli niin turhaa, että tuli jopa semmonen äkäinen tai miellettiin ensiäkäiseksi opettajaksi Timppa. Se oli semmonen erityisopettaja ja muun muassa minut sitten sijoitettiin tämmöiseen pienryhmään. Ainakin ruotsia muistaakseni opiskelemaan ja saattoi siinä nyt olla jotain fysiikkaa ja muutakin. Mutta mä ihastuin siihen Timppaan niin hirveästi, että mä päätin silloin, että mustakin tulee opettaja. No sitten vaikka mä kuinka yritin skarpata yläasteella, että mä olisin saanut vähän paremman todistuksen ja numerot ylös, no ei se siitä sitten kuitenkaan enää muuttunut sirkukseksi, se sirkus. Mutta kuitenkin sitten mua ohjeistettiin lukioon. Mä menin sitten lukioon, mutta ei se mua hirveästi kiinnostanut, se oli liian teoreettista. Mutta oli siellä lukiossakin sitten onneksi jotain kuitenkin semmoista, mikä mua pikkusen kiinnosti. Ja mä tykkäsin psykologiasta, liikunnasta, kuviksesta, biologiasta, maantiedosta ja uskonnosta. Ne opettajat osasivat hyvin kertoa niitä juttuja, musta oli kiva kuunnella tarinoita. No sit mä kuitenkin lukiosta sain päättötodistuksen varmaan keskiarvolla 5,9 ja ylioppilaaksi pääsin 4 A:n arvosanoin, kun en kauheasti lukenut. Enkä ollut kauheasti lukiota käynyt. No tässä vaiheessa alkoi olla järki päässä sen verran jo, että tietenkin itse ymmärsin sen, että eipä sitä nyt paljon voi odottaa muuta, jos ei ole sitä koulua hirveästi käynytkään. Sitten mä päätin mennä töihin Rovaniemelle. Tuli semmoinen ensimmäinen ketju, hampurilaisravintola, ja mut valittiin sitten siihen kantaporukkaan. Ja sinne mä menin sitten hampurilaisia paistelemaan vuoden päiväksi. Tykkäsin kyllä. Sitten mä vaihdoin työpaikkaa, mikä ei sitten ollutkaan niin hirveän mieleinen, ja mä jäin sitten sieltä pois ja työttömäksi. Siinä sitten pohdiskelin, että mitähän mä nyt elämälläni teen. Mä olin 20. Ja ei ollut mitään semmoista, mistä mä olisin ollut kiinnostunut tai mistä mä ajattelin, että mä olisin osannut jotakin, kun koulumenestys oli mitä oli ja muuten. No sit tuli yksi kaveri, oli vuotta aikaisemmin päässyt opiskelemaan nuoriso-ohjaajaksi. Ja se sit sanoi mulle, että hei, tuu sinne, että meillä on kauhean kiva koulu, että hae sinne. Ja mä olin ensin, että en hae, että mä oon niin tyhmä, että en mä pysty mihinkään tommosiin, mutta niin mä päätin sitten kuitenkin kokeilla. Ja kuinka ollakaan pääsinkin. Elikkä lukiosta ammattikouluun. Toki se oli
oli se linja, missä mä olin, niin se oli semmoinen ylioppilaspohjainen linja. Ja tää koulu vaihtui silloin humaagiksi, mutta mä en täydentänyt sitä koskaan ammattikorkeakoulututkinnoksi. Sitten mä palautin mun päättötyön, valmistuin ihan ajassa ajallani. Ja mulla oli valittu ohjaajaksi semmoinen karmea, pelottava Tarja täti, joku yliopiston tohtori täti. Ja mä sitten sen päättötyöni palautin Tarjalle ja pelkäsin tietenkin hirveästi, että se moitti sen ja haukkui ja sanoi, että se on ihan huono. Mutta sitten tapahtui semmoinen käänne, että Tarja mun elämän varmaan ehkä muutti siinä mielessä, että se luki sen mun päättötyön. Toki hän oli se itse ohjannut mulle ja se sanoi, että susta tulee maisteri, että sä lähdet kasvatustieteitä lukemaan. Ja no minä tietenkin olin ihan hämmästynyt, että tää joku sanoo mulle noin, että ei, en mä pysty. No sit mä sitä ajatusta siinä kuitenkin kypsyttelin ja mulla oli jo ensi vesikoinen oli syntynyt silloin ja mä olin jotain 22, kohan mä oisin ollut. Ja mä päätin sitten, että okei, kokeillaan, että mä yritän sinne yliopistoon ja aloin suorittaa näitä avoimia opintoja kasvatustieteestä ja erityispedagogiikasta ja hain vuosi toisensa jälkeen, koska mä en hyväksytty, kun mulla oli niin huonot ne pisteet. Ja mä ajattelin, että ne varmaan nauraa mulle siellä yliopistolla, kun mä lähetän niitä hakemuksia, mutta en mä siitä, mä olla luovuttanut. Mä ajattelin, että vitsi, että mä oon päättänyt, että mä menen sinne yliopistoon ja mä menen ja mä oon jopa töitä. Mä sain Savukoskelta semmosen vuoden viran sijaisuuden ykkös-kakkosluokan opettajana ja mä Rovaniemeltä Savukoskelle kuljin. En ihan päivittäin, mutta kuitenkin aika usein viikossa ja olin sit äitiyslomalla välillä ja 2003 mä pääsin sit pääsykokeisiin vihdoin ja viimein ja mä pääsin yliopiston sisälle opiskelemaan luokanopettajaksi. Ja kauhean draivi päällä 3 vuodesta maisteriksi. 2 pientä nälkäistä suuta ottaa kotona, niin ei siinä hirveästi juhlittu. Ja niin musta tuli sitten kasvatustieteen maisteri ja luokanopettaja. Sitten mä toimin epäpätevänä erityisluokanopettajana monta vuotta, kunnes mä sitten 2011-2012 pääsin tämmöiseen täydennyskoulutukseen Tampereelle, mikä oli Jyväskylän yliopiston toteuttama. Ja mä kävin sitten Rovaniemeltä Tampereella koulussa. Ja sit musta tuli erityisluokanope. Ja nyt mä oon siinä ammatissa